No niin, terve, se on PandaFin täällä taas ja me ollaan täällä koululla ja täällä mä päättelin esitellä mun pyörän ja tässä tää nyt ois. Tässä on mun tämä pyörä, millä mä ajelin tällä hetkellä aika paljon. Mun mielestä tää on ihan hieno. Laittakaa vaikka kommentteja, et mitä itse tykkäätte tästä pyörästä. Tai niinku sille, että mitä tykkäätte. Tää on mun mielestä ihan hieno ja hyvä pyörä. Että täällä on helppo keulia, 24-tuumaiset renkaat. Ja niin. Ja minkä Tiloman toi kuka tuolla on, sen kanavan nimi Ankka Fin 05. Ja joo. Me tehdään varmaan kohta sille kanavalle video. Että joo, muistakaa tykätä videosta ja tilata tää kanava, se olisi moro.